Nyt on iso kala. Noniin. Näetkö kun vapa menee? Ei se susta tule. Mä pelkään niin paljon, että tää siima katkee. Okei, nyt ei jatkuu. Vene asemoitu uudestaan. Nyt otetaan vehkeistä. Shimanon kelasta vittu. Siimoista. Vittu onneksi. Kyllä mä olen kauhean, että mä kiroilen, mutta onneksi mulla on hyvä on toi hyvä hyvä siima ja hyvä toi sohmut siellä. Joo. Mun täytyy sanoa nyt vaan, tää on mun elämän isoin kala. Mä en ikinä saanut mitään tällaista. Mä vedin vaan pitkää siimaa siis kun Satu souti. Voiko se tulisi pintaan nyt? Näkis edes sen kerran. Tuu nyt, tuu pintaan. Nyt se tulee pintaan. Herra Jumala! Herra Jumala, minkä kokoinen hauki! Mä oon ihan märkä! Tässä on niinku lopputulos. Se on vielä kiinni, Nyt me tarvitaan isompi haave. Et sä saa sitä tuohon haaveen kiinni. Hei, nyt meidän täytyy... Se haluu pois. Mä näen se. Se näkyy pinnassa. Kuvia, ota kans video. Siis, mä en tiedä mitä me pistetään tähän edes mittatikuksi. Tää kalapakki on joku 50 senttiä pitkä. Tää hauki on tuplaten sen pituinen. Mitä? Mä otan video, mä yritän jotenkin saada tää perspektiiviä tähän touhuun. Minä, Sami Korhonen ja Satu Korhonen. Noniin. Se pitää punnita kanssa. Ei sitä muuten voi päästää pois. Tosi mitta kumminkin. Leuka. Saat aika hyvin tässä nyt. Mä otan kuvia susta kyllä samaan aikaan, mutta mä otan tämän videon nyt ekaksi. Ei se mitään, laita nyt ekaksi se. Joo, älä kaadu. Toi kitakki on vittu sun käden kokoinen. Tässä ei ole mitään järkeä. 1,5 metriä.